Mä oon Elisa Kari. Mä työskentelen tuoteinsinöörinä Kalmarilla. Se ei ollut millään tavalla mulle alusta lähtien selkeää, että musta tulee insinööri. Mä olin ajatellut lukea opettajaksi tai suuhygienistiksi ja sähkötekniikka tuli sieltä sitten ammatinvalintapsykologin suositusten kautta. Ja se selkiytyi vasta siinä sitten, kun opiskelut alkoi, että tää on se mun juttu. Kalmar on osa Cargotec-konsernia ja me tehdään teollisuussatamiin kontinkäsittelyratkaisuja, eli valmistetaan satamanostureita, terminaalitraktoreita ja niiden tarkoituksena on kuljettaa kontteja satama-alueella ja sieltä pois. Mä työskentelen tuoteinsinöörinä retrofit-tiimissä. Yksinkertaisesti retrofittaaminen tarkoittaa sitä, että me tehdään manuaalisesta koneesta automaattisia. Kun me retrofitataan tuollainen satamanosturi, mitä ajaa kuljettaja korkealta ahtaasta kopista, niin se kuljettaja voidaan siirtää pois sieltä ohjaamosta ja se voi tulla etäohjaamaan sen toimistoon. Ja meidän työn jälki näkyy siinä, että ihmisillä on turvallisempaa olla töissä. Että noi satamakontit on painavia isoja, nosturit on vielä isompia ja siellä kun kävelee ihmisiä, niin siellä on aina riski, että voi jotain sattua. Mun työpäivät on tosi vaihtelevia, mikä on sellainen asia, mitä mä arvostan tosi paljon. Ja toki mulla on sitä pakollista tietokoneella istumista, mutta mä myös käyn meidän tuotekehityslabrassa tekemässä tuotekehityshommia. Asennetaan siellä uusia komponentteja, testataan niiden toimintaa. Mä teen paljon tiimityötä, keskustelen tiimikavereideni kanssa ja ulkomaisten kollegojen kanssa. Tässä työssä saa olla ihmisten kanssa tekemisissä ja ei todellakaan tarvitse istua koko päivää yksin tietokoneen ääressä.